Yhtälö pari syntyy tilanteessa, jossa kahden eri yhtälön pitäisi olla yhtä aikaa tosia. Eli toteutua. Samoilla muuttujien. Karkeasti matiikassa tämä homma menee näin, perusmatiikassa, että yhdestä yhtälöstä te saatte yhden muuttujan ratkaistua. Jos teillä on kaksi muuttujaa siinä tilanteessa, niin se vaatii kaksi yhtälöä. Kaksi muuttujaa saadaan kahdesta yhtälöstä ratkaistua. Jos teillä on kolme muuttujaa, se vaatii kolme yhtälöä. Neljä muuttujaa, neljä yhtälöä, niin edelleen. Kolme yhtälöä, neljä yhtälöä samassa nipussa, niitä kutsutaan yhtälöryhmiksi. Ne ei ole enää pareja, vaan ne on yhtälöryhmiä. Ne on, tulee tuossa ykkösvuoden aikana muistaakseni yhtälöryhmienkin ratkaisu sitten teille hommaksi. Se on tämän päivän matematiikassa esimerkiksi YouTube-kuvan pakkaaminen, kaikki tämmöinen, se pyörii täysin semmoista jättimäistä yhtälöryhmien ratkaisun pohjalta. Se on ihan puhasta matiikkaa, mikä siellä rouskuttaa sillä puhelimessa. No ei sillä puhelimessa, vaan Googlen palvelimilla, kun ne pakkaa sitä kuvaa YouTubeen ja sitten taas sieltä ulos ihmisten kameroilla ja puhelimille. Yhtälön ratkaisuun on kaksi tapaa. Käydään pari esimerkkiä läpi. Otetaan johdantoesimerkki, että missä tämmöistä tilannetta voisi tulla vastaan, että meillä on kaksi eri yhtälöä, niin yhtä aikaa voimassa. Vaikka tämmöinen johdanto. Tällainen matemaatikko. Ja tämä oli noin 800-900, no heitetään karkeasti 250 ennen Kristuksen syntymää. Eli vajat 3000 vuotta sitten osattiin ratkoa yhtälöpareja papyruksella ja sulkakynällä, niin olettaisin, että nyt lukiolaiset tänä päivänä osaa tietokoneella ja laskimilla nämä ratkoa. Vähän paineita teille. Ja sitten tämmöisen ongelman. Yhdeksän sitruunaa ja 7 omenaa maksavat yhteensä 107 rupiaa. Paikallinen rahayksikkö siihen aikaan ilmeisesti ei ollut eurosta vielä tietoa. Ei täällä olla Intiassa nykyäänkään. Kun taas toisinpäin. 7 sitruunaa ja 9 omenaa. Rupia. Ja kysymys tietenkin, että sitruunaa omenan kappalehinnat. Tämä oli tietenkin aikana paljon mahtipontisemmin ja eeppisemmin muotoiltu siellä paikallisessa matikkaskeneessä, mutta niin noin lyhennettynä tuossa suurin piirtein. Tämä oli siihen aikaan paha tehtävä. Otetaan me tässä niin kuin lämmittelynä tämä. Tietenkin voitaisiin käyttää niitä perinteistä X ja Y, mutta ehkä se on helpompi, kun S on sitruunan kappalehinta. Ja O on vaikkapa omenan kappalehinta. Helppo muistaa sitten, mitä mä oon tässä ratkaisemassa. Ja sitten tämä eka vinkki, 9 sitruunaa, 7 omenaa, eli 9 S plus 7 O on yhteensä 107. Ja nyt tyypit, kun
nämä kaksi vinkkiä on yhtä aikaa voimassa. On Mahavira on käynyt torilla ja tsekannut tämän tilanteen, että tämä on just nyt voimassa. Nämä molemmat yhtälöt toteutuu just nyt, niin ne pitää niputtaa merkinnällisestikin yhteen nippuun ja merkataan yhtälöpariin sitten tämmöisellä kaarisulukeella. Noin. Kaarisulukeet ja kaksi riviä alekkain. 9 sitten runaa, 9 ässää plus 7 omenaa on 107. Sitten toisinpäin 7 sitten runaa plus 9 omenaa on 101. Ja yksikkö on rupiaa, mitä tältä sitten tulee. Mitään muuta yksikköä tässä ei ole. Mulla on itse asiassa tässä, tämä on, elikkä välittäkö tästä pystyviivasta täällä. Se kuuluu vaan tähän laskimesoftaan, eli tämä on se juttu. No ei se nyt edes maalaa niitä, mutta siis tosiaan tuohon asti se juttu. Tämä komento sinänsä liittyy tähän mun kasion laskimeen, kun jos mä vedän tänne laskin puolelle ja heitän ton tuonne komennoksi laskimelle. Nostanpa vähän ylemmäs. Ja ilmoitan tässä komennossa, että jaha, täällä on S ja O muuttu ja ilmoitan täällä oikeassa alakulmassa, näette, on tuommoinen kenttä, mihin pitäisi jotakin kirjoittaa, niin ilmoitan tänne, että ratkaise S ja pilikku ratkaise O. Pilikulla erotan kaksi muuttujaa ja paina Enteriä, niin sitten se rouskuttaa ne vastaukset teille tuohon. Tälleen sitten, kun teillä on ne laskelisenssit, jospa ne nyt jonakin päivänä tulisi koko ajan tapella, että saataisiin teille ykkösille laskelisenssit kaupungin puolesta, niin tälleen te sitten ratkotte tietyissä tilanteessa laskimella yhtälöpari. Kirjoitatte yhtälöparisymbolilla, mainitette mitkä aakkoset sieltä ratkotaan ja laskin sitten rouskuttaan. Mutta nyt opetellaan ensin käsin ratkomaan tämä. Eli yhtälöparit, kaksi tapaa ratkaista. Ratkaistaan tämä ensin sijoittamalla. Tai ratkaisutapa. Tämä sijoittamalla ratkaisu, niin tämä toimii aina kaiken näköisiin yhtälöpareihin. Siinä mielessä tämä on parempi mun mielestä. Tämä on vähän, ei ole niin yksinkertainen kuin se toinen. Sijoittamisessa idea on se, että otetaan ihan kumpi tahansa näistä yhtälöistä. Aivan kumpi tahansa. Ja jos mä mietin vähän jaollisuutta, se ei siinä ole oikeastaan, joo, tässä ei auta mikään. Ei tässä, se on ihan sama kumpi me lähdetään ratkomaan. Ratkaistaan toinen aakkonen toiselle puolelle. Mä otan vaikka tuo S tuosta. Jätän sen tuonne vasemmalle puolelle 9 S. Siirrän tuon 7 O:ta toiselle puolelle. Ja pyrin ratkaisemaan, että mitä S on tästä tilanteesta. Ihan sama S tai O. Mä nyt vaan päätin, että no mä kokeilen tuota S. En nähnyt tässä mitään semmoista niin selkeää, että kumpi olisi helpompi ratkaista. Eli nyt sitten vaan tuosta pitää jakkaa ysillä puolittain tuo hässäkkä. Ja monesti tehdään just tälleen niin rivin viereen, tai sitten tehdään tuonne yhtälöparin alle tehdään tämmöinen, että ratkaistaan, tai jompikumpi yhtälöä ratkotaan menemään. S on 107 jaettuna 9, eihän mene tasa. 90 ja 17 ei voi mennä tasa, se on siinä. Ja miinus sitten 7 jaettuna 9 oot. Tuo S ratkaistu. Se on 179 osaa, miinus 79 osaa oot. Mä tiedän tavallaan mitä S on. Vähän ankean näköinen, mutta kuitenkin. Ja idea on tämä tässä ratkaisutapa ykkösessä sijoittamisessa. Että nyt kun mä tiedän toisesta yhtälöstä, mitä S on, niin mä sijoitan sen tänne toiseen yhtälöön S paikalle. Tiedän, että S on tätä. Mä sijoitan sen toiseen yhtälöön S paikalle. Katsotaanpa, mitä siitä seuraa. Eli nyt tuo alempi yhtälö, ratkaisin toisesta, niin aina sijoitatte toiseen. 7 kertaa S. Eli lauseke, tämä lauseke täältä. Plus 9 oota.
on 101. Miksi tyypit mulla kannatti sijoittaa? Kuka osaa perustella omiin sanoin, että mikä järki tässä oli? Mitä mä saavutin? Ville. Hyvä. Häviä toinen muuttuja. Jäljelle jää yhtälö, jossa on vain yksi muuttuja, toi omenan hinta O. Tuolla ja tuolla. Ja just äsken möykkäsin siitä, että jos teillä on yksi muuttuja, niin yhdestä yhtälöstä sen saa aina ratkaista. Jos sillä yhtälöllä on ratkaisu, niin kyllä sen sieltä saa kaivettua. Eli nyt tämä varmasti tästä saadaan O ratkottua. Huolellisesti vaan, että täällä on näitä ärsyttäviä murtolukuja, mutta ei se auta. Kerrotaan tuolla seiskalla tuota ja kerrotaan seiskalla sulut auki tuota. Sitten oota kohti. Oon kimppuun sen jälkeen. Muistatte, murtolukkoa kertaa aina yläkertaan normaaliluvulla. Eli 100 sitten kerrotaan 700 ja sitten 7 kerrotaan 7 49. 749, 9 osaa. Positiivinen kertaa negatiivinen miinusta. 7 kertaa 7, helppo. Ihan niin kuin olisin vasta laskenutkin sen. Ja plus 9 on. Tuo on kyllä nolla, eikä ole. Taas onpa sitkas. Eikä tuo on nyt tuossa. Lause purettuna auki on tossa. Tuo on tuossa. Ja sitten oikealla puolella on tuosta yhtä. Nyt vaan oota kohti. Yhdistetään nämä. Paljonko meillä on yhteensä oota? Ikävämpi homma. Kun siinä on tuo murtoluvut ja normaaliluvut. Mutta kyllä mä selvitän tästä. Ei paniikkia. Ja sitten heivataan tämä tuonne toiselle puolelle. Siinä ei ole oota mukana, niin tulee tuonne negatiiviseksi. Mites mietti sitten tuon, kun me tiedät, että vain samannimisiä murtolukuja saa laskea yhteen. Eli tuosta pitäisi saada 9 osia. Paljonko 9 kokonaista on 9 osiin? Tämä on paha. Joo, 21 yhdeksäsosa. Se teki just väärinpäin, kun mä ajattelin noin. Eli ajattelet, että 9 yhdeksäsosaa, sehän on 9, ja lavennatte 9 äkkiä päässä. 9 ylläällä ja kerrotaan 9, 1 alla ja kerrotaan 9. Mä pistän tuon vaikka tuonne sivun reunan, että 9 on yhtä kuin 9 yhdessä ja lavennetaan 9. Noin. Siitä tulee toi. Oikea puoli, vasen puoli on se setvitty. Oikealla puolella oli toi 101 ja sitten mä käännän tämän sinne negatiiviseksi. Vähennetään tuo puoli. Tuolla saadaan seuraavaksi toi 101 miettiä sitten 9 osiin, eikä se auta. No joo, tuolla tulee jotakin nytten tuosta Osta, Oon määrästä. 9 osiahan siellä varmaankin tulee, paljonko? Miinus 49 plus 81. +32, eikö niin? Positiivista. Miinus 49 plus 81. Speedgrunsilla tarkistelette, jos ette ihan luota pääsullas. Oot. Sitten tämä. Tuossa taas mietitte 101. On 101. Yhdessä osaa ja lavennettaa 9. Samaan nimiseksi osiksi. Kerrotaan yläkerta 9. Kerrotaan alakerta 9, eikö niin? Sitten tuollekin tulee 9 osia näppiä. -749. No niin. 150 menee 9. 151 menee 900 ja sitten vielä 9. Hetki, mitä mä sanon? 151 ja sitten siihen 9 lisää, niin 160 kattaista tullut. Oletteko samaa mieltä?
Jos ei usko, niin 909 miinus 749. Joo, on se uskottu. Hei, nyt päästään just testaamaan sitä äskeistä, mitä mä opetin. Eli nythän pitäisi jakaa 32 9-osalla, että päästäisiin tuohon O:hon käsiksi. Mutta mitä jos kerrotaan sillä, muistatteko, ei mennä sinne murtoluvun jakolaskuun, vaan kerrotaan käänteisluvulla 9 kolmaskös kahdesosassa. Tuolla supistuu 9 pois, 32 pois ja oikealla puolella sitten päästään siihen vastauksen käsiksi. Hei, tuossakin supistuu 9 ja 9 supistuu pois tuossa kertolaskussa. 160 jaettuna 32. Mulla on semmoinen kutin, että se menee tasaan. Vitoinen. Tuossa. Eli 9 supistuu tuossa kertolaskussa pois. Jää tuo jakolasku jäljelle. Se on vitoinen. Voi tehdä paperille välivaiheita, jos ei usko. Niin Ja eikö tämä muuten täsmää sen kanssa, mitä mä laskin, sillä se on jäänyt tuonne jonnekin alle, mutta ei se ole toi. Mutta joo, muistaakseni laski, että on pitää olla vitoa. No tämä sijoittamisen ratkaisutapa on älyttömän hyvä, koska mehän ollaan täällä ratkaistu jo jossakin vaiheessa, että mitä toi S on. Me on nyt ratkaistu O. Meillä oli kaksi tuntematonta S ja O. Täällä on ratkaistu tässä sijoittamisessa. Mehän aloitettiin sitten, me ratkaistiin, mitä S on O:n avulla ilmoitettuna. Nyt me tiedetään, että O on vitonen, niin nyt tästähän saa tuo S väkisinkin ratkaistua. Nyt S on ja O:n paikalle toi äsken ratkaistu vitonen, ja nyt lasketaan tämä vaan pelkkää laskemista. Ei tarvitse enää yhtälöä ratkoa, vaan pelkkää laskemista loppuun. 7 kertaa 5, 35, eikö olekin? Ja nyt noitten vähentäminen. 72, 9 osaa. Ja eikö toi mene tasaan, se on 8. S on 8. Omenan kappalehinta 5 rupiaa ja sitruunan 8 rupiaa. Aivan maagista hommaa. Tämä oli aikanaan jossakin Intian hovissa katuuskottava tyyppi tämä matemaatikko, kun tämä pystyi ratkoa tämmöisiä. Toista se on nykypäivänä, ei ole paljon katuuskottavuutta tällä alalla. Ennen vanha oli kaikki paremmin. Miettikää nyt vaikka Pythagorasta esimerkiksi. Aivan päällikön tason jätkät. Sain nimeen lehtejä. Yksinkertainen kaava. A toisen plus B toisen on C toiseen. Jätkää vieläkin hehkutetaan. Missä on Tyniin kaava sitten, että pitäisi saada tämmöinen aikaiseksi.